Oikein hyvää pääsiäistä. Simon taikakoulu opettaa toisen pääsiäistempun. Ja se tehdään suklaamunilla, mutta erittäin pienillä suklaamunilla. Siihen käy ihan tämmöset, ihan pikkuset suklaamunat. Ne sopii oikein mainiosti. Me nimittäin laitetaan yksi muna tonne käden sisälle. Se söi sen. Ja toinenkin laitetaan. Tai ei, Simo säästää toisen itselleen ja laitankin sen taskuun. Elikkä täällä on nyt yksi. Mitä? Siellä onkin kaksi. Täällä oli kaksi suklaamunaa. Tehdäänpäs uudestaan. Yksi suklaamuna menee käden sisälle. Toinen suklaamuna, ei, se piti laittaa taskuun. Se laitetaan Simolle. Elikkä täällä on yksi. Ei voi olla totta. Täällä olikin kaksi. No, laitetaan vielä kerran. Yksi tuonne ja yksi taskuun. Taikasana jokeripokeripoks. Mitä ihmettä? Siellä onkin punainen ihana suklaamuna, jonka Simo aikoo kyllä syödä. Ei vielä. Ensin minä opetan teille, miten tämä tehdään, jos te haluatte tietää. Haluatteko? Jes, hyvä. Nimittäin tässä ei ole mitään kimikeitä, eli kikkavekottimia, eikä kikkakepposia, vaan ainoastaan yksi pieni, mitä ei kukaan huomannut, että kahden pienen suklaapunan tilalta tai sijasta täällä oli, niitä oli kolme. Ja me ollaan ikään kuin taas, se on se yksi edellä periaate, josta asiakas katsoja ei tiedä. Elikkä temppu alkaa niin, siis nämä kolme voi olla täällä vasemmanpuoleisessa taskussa ja tämä sitten loppu yllätys voi olla täällä oikeanpuoleisessa taskussa. Ja muuten sä voit olla ihan normaalisti näin normaalisti, niin kuin tavallaan normaalisti. Rauhoitus. Elikkä sä otat taskusta ne kaikki kolme kananmunaa, mutta et näytä niitä näin, vaan pidät tuosta vaikka peukalolla kiinni ja puotat kaksi tänne käteen. Ja et pidä tämän, tällä ei ole tiukasti puristava silti, se on tuolla sormi. Finger palm position asennossa. Ja sä laitat ne pöydälle. Otat yhden. Ja sanot, että nyrkki syö sen. Otat toisen. Elikkä nythän siellä siis on kaksi. Otat toisen ja sanot, että ei. Ja laitetaankin tämä taskuun. Ja sä viet käden taskuun, mutta et jätä sitä taskuun, vaan jätät sen tänne sormi palmeeraukseen. Tänne näin sormien. Oot mukaan laittavinasi. Ja nyt tuot käden esille ja sanot, taikapuhallus, täällä on yksi, siellä onkin kaksi. Elikkä se oli ikään kuin lentänyt taskusta takaisin sinun käteen. Nyt tärkeä ote. Kun sä nakkaat nämä kaksi tähän käteen, jossa siis on yksi, joka ei saa näkyä, niin sä saat tämän todella näyttämään hienolta, että sun molemmissa kädet, ja siellä on vaan, osaat näyttänyt molemmat kädet, että sulla on kaksi. Kananmuna. Eikö se ollut upea liike? Ne on niin, suklaamunia, ei kananmunia. Suklaamunia. Hyvä Kirsti aina vähän korjaamaan, kun mä innostun. No niin. Elikkä peukalo, kun sulla on täällä tämä, peukalo laitetaan tähän päälle ja pudotat siitä, mä käännän vähän näin, sä näet. Sä pudotan vaan sen toisen. Niin se näyttää todellakin siltä, että sulla on kaksi ja sä oot näyttely vielä molemmat kädet, että muuta ei oo, vaikka sulla on täällä se yksi. Okei, sä laitat pöydälle. Tämä taas oikeasti annat sen vaan pudota. Siitä ei kuulu ääntä, koska se on suklaamuna. Ja tätä et laitakaan. Laitat sen siihen päälle, mutta otat sen ja olet laittavinasi sen taskuun. Ja nyt kun sä toisen kerran laitat sen taskuun, niin sä jätät sen sinne, sen sinisen, ja otatkin sinne finger palm position, eli sormipalmeeraukseen tämän ison munan, isomman kananmunan. Kananmunan kuin suklaamunan, hyvä. No niin, ja nyt kun sä näytät, tänne on ilmestynyt toinen, niin nyt sä et teekään sitä heittoa, koska muuten siinä toinen muuttuisi punaiseksi, vaan laitat ne pöydälle näin. Ja otatkin tällä kädellä, missä on se yllätys, loppuyllätys, otat etusormen ja peukalon väliin tämän, ja heität ikään kuin sen käteen, mutta mä käännyn nyt toisinpäin, niin sä näet, mitä tapahtuu. Sä pudotatkin tuolta tuon ja tämä jää tänne käteen. Se on vähän hankala tehdä hidastettuna. Se näin heitetään. Tämä jää tänne. Tämä peukalo pitää sitä kiinni. Se ei ole mikään sen kummempi,
muuvi tai liike, kun sä vaan niin kuin heität sieltä sen toisen. Ja paat heti käden nyrkkiin. Se näyttää aivan siltä, kun sä ottaisit vaan tämän ja heität sen sinne. Ja sulla jää se sininen tänne. Ja otat tämän sinisen ja laitat yksi taskuun ja yksi käteen. Sä oot puhdas, sulla on clean. Sitten aukaset, täällä on vain tämä yksi. Muuten erittäin, erittäin hyvä taikatemppu. Sen voi tietenkin tehdä vaikka sokeripaloilla ja sitten mikä sitä voisi tulla, kiivi siitä lopuksi tai joku luumu tai mikä vaan. Mutta näin pääsiäisenä tietenkin tällainen pääsiäismunatemppu käy oikein hyvää. Ei muuta kuin kivaa ja oikein iloista pääsiäistä. Hei hei!